Viheralueiden ylläpitotehtävissä toimii ihmisiä eri koulutuspohjalta. Lähinnä hortonoomeja, puutarhateknikkoja toimii työjohtotehtävissä ja ylläpitotöissä puutarhureita ja puistomestareita. On myös vielä puutarhatyöntekijän koulutuksella olevia ihmisiä alan töissä. Kesäaikana tehtävät painottuvat nurmikon leikkaukseen, kasvillisuuden hoitoon, puiden, pensaiden, perennojen, kesäkukkien hoitoon. Myös kitkentä, siimaleikkaus ovat tyypillisimpiä alan töitä kesäkaudella. Syksyllä ja talvella työtehtävät keskittyvät lähinnä puistometsien hoitotöihin. Myös puhtanapitotyö on tärkeä ja ympärivuotista. Vantaalla viheralueiden hoitotöihin kuuluu puistojen ja katuvihreiden viheralueiden ylläpitoa. Ja sitten on erikoiskohteita, tietysti muun muassa matonpesupaikat ja koirapuistot kuuluvat toimenkuvaan. Noin 60% Vantaan hoidettavasta pinta-alasta on ulkoistettu ja 40% on omalla tuotannolla. Viheralueiden ylläpidossa on myös paljon kausityövoimaa. On määräaikaisia työsuhteita, jotka ovat 3-10 kuukauteen, ja niin sanottuja opiskelijakoululaisia, joiden työsuhteet voivat olla 1-3 kuukauteen. Yleensä he tulevat töihin keväällä huhtikuussa ja siitä eteenpäin työsuhteet ovat sesonkin aikana. Haasteita tietysti viheralueiden ylläpidossa on osittain tällainen yllätyksellisyys, että ilkivalta näyttelee jonkunlaista osuutta. Aurinkoisen viikonlopun jälkeen puistot saattaa olla melkoisia lainausmerkeissä kaatopaikkoja. Toki meillä on kyllä tärkeimmissä puistoissa myös viikonloppusiivousta, mutta valitettavasti välillä ilkivaltaa esiintyy ja siihen joudumme voimavaroja keskittämään. Puistojen ylläpitomäärärahat ovat hyvin niukat. Määrärahat ja tehtävä työ eivät oikein ole tasapainossa, mutta kaikki välttämätön tehdään ja kansalaispalautteen mukaan vantaalaiset ovat suhtkoht tyytyväisiä puistojen hoitotasoon. Niukoista määrärahoista johtuen joudumme jatkuvasti kehittämään työmenetelmiä ja miettimään, miten työ saataisiin tehtyä koneellisesti ja tehokkaasti. Viheralueiden ylläpitotöissä ehkä mukavinta on se, että näkee kättensä jäljet ja kun ihmiset ovat tyytyväisiä siihen, että alueet ovat hyvässä kunnossa.